Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelusta. Täytyy tässä levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, tien saa paiskia töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisenpä tässä saman tien, että muistetaan sitä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Eikä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelusta. Täytyy tässä levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, tien saa paiskia töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisenpä tässä saman tien, että muistetaan sitä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelusta. Täytyy tässä levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, tien saa paiskia töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisenpä tässä saman tien, että muistetaan sitä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelusta. Täytyy tässä levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, tien saa paiskia töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisenpä tässä saman tien, että muistetaan sitä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysyn senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelusta. Täytyy tässä levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, tien saa paiskia töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisenpä tässä saman tien, että muistetaan sitä, että mulla on kunnossa, että mä oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää, se mahtaa olla. Missä työssä? No siinä, mihin mä oon Tiedä vielä, se selviää neuvottelusta. enkä oikein kevyempää. Muistan. Paiskia töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisenpä tässä saman tien, että muistetaan sitä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelusta. Täytyy tässä levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, tien saa paiskia töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisenpä tässä saman tien, että muistetaan sitä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelusta. Täytyy tässä levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, tien saa paiskia töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisenpä tässä saman tien, että muistetaan sitä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelusta. Täytyy tässä levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, tien saa paiskia töitä kevyempää. Ja kuule kyseisenpä tässä saman tien, että jaksa nostaa mitään raskaampaa. Neuvottelusta. Täytyy tässä levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, tien saa paiskia töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisenpä tässä saman tien, että muistetaan mulla on selkeä niin huonossa kunnossa, että mä oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelusta. Täytyy tässä levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, tien saa paiskia töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisenpä tässä saman tien, että muistetaan sitä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että
Mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Täytyy pitäisi levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, tiedätkö saa paiskia töitä. Vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma. Täytyy pitäisi levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, tiedätkö saa paiskia. Enkä oikein kevyempää. Muista. Mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaa. Mulla on selkä niin huonossa kunnossa. Mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Täytyy pitäisi levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, tiedätkö saa paiskia töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisenkin tässä saman tien, että muistetaan sinä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Täytyy levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, tiedätkö saa paiskia töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisenpä tässä saman tien, että muistetaan sinä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Täytyy levätä tää pari viikkoa kunnolla, tiedätkö saa paiskia töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisenpä tässä saman tien, muistetaan sinä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaa. Vielä saman tien, että mitenköhän pitäisi levätä tää pari viikkoa oikein, enkä oikein kevyempää töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisenpä mitään raskaa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Täytyy levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, tiedätkö saa paiskia töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisenpä tässä saman tien, että muistetaan sinä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Täytyy levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, tiedätkö saa paiskia töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisenpä tässä saman tien, että muistetaan sinä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Missä työssä? Huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Täytyy levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, tiedätkö saa paiskia töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisenpä tässä saman tien, muistetaan sinä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaa. Enkä oikein kevyempää. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, tiedätkö saa paiskia töitä, vaikka kevyempää. Ja töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisenpä ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma. Kyseisenpä tässä saman tien, että muistetaan sinä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa. Mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa töitä, vaikka kevyempää.